Eli nyt näytetään, minkälainen kääre voidaan kääriä vuohisen tai säären ympärille. Ja yksi hyvä tapa tehdä tämmöinen kääre on, että tehdään ensin siitä tämmöistä haitaria, jossa ei tosiaan säästellä tätä tylliä, että sitä laitetaan sinne ihan kunnolla väliin. Ja se sama sääntö pätee sitten, oli kyseessä millä tekniikalla tehty kääre tahansa. Se haitariosa jätetään tukevasti sinne jänteiden päälle, jonka jälkeen sitä käärettä kääritään jalan ympärille. Siinä on kaikista tärkeintä se, että sinne kääreeseen ei tulisi mitään vekkejä, varsinkaan niin kuin ihoa ja jänteitä vasten. Sitten kun se lopetetaan se kääre, niin yritetään katsoa niin, että se lopetuskohdan sauma tulisi myös joko jalan sisä- tai ulkosivun kohdalle. Eli ei niin, että se tulee suoraan jännepaketin tai säären etuosan päälle. Sen jälkeen kiristetään sitä tai ruvetaan käärimään siihen päälle kääreitä, pinteleitä. Ja siinä on myös tärkeää, että se ensimmäinen kerros on mahdollisimman tasainen. Se pinteli ylittää edellisen mittansa korkeintaan puolen pintelin korkeudella, että yritetään saada siihen paineesta mahdollisimman tasainen. Ja se ensimmäinen pinteli on hyvin tärkeä, että se saadaan niin kuin hyvällä tasaisella paineella siihen. Sen jälkeen sitä voi aika huoletta kiristää, jos vaan siellä on tarpeeksi tylliä. Kriittiset paikat sielläkin on se kaikista ylin ja alin kohta, missä se pinteli menee tavallaan paljaan ihon päälle himpun verran. Niitä kerroksia ei kiristetä liikaa. Tämän kääreen tarkoituksena on tukea sitä jalkaa ja erityisesti estää nesteen kertymistä sekä tietysti pitää puhtaana sitten ne mahdolliset tikit ja haavat, mitä siellä alla on. Monesti on hyvä laittaa myös siihen vastakkaiseen jalkaan esimerkiksi tallipinteli, koska kun hevonen on vasta leikattu tai sillä on muuten vamma, joka voi olla kivulias, niin monesti ne ottaa enemmän painetta sille vastakkaiselle jalalle ja silloin sekin on hyvä kääriä. Ja tällainen kääre on hyvä vaihtaa joka päivä, ihan vähintään joka toinen päivä, jos se istuu oikein hyvin ja siitä saa napakan ja siellä on tarpeeksi täytettä, mutta mieluummin vaihdetaan useammin kuin että jätetään se liian pitkäksi aikaa siihen. Ja sitten kun tämä pinteli lopetetaan, niin aina solmu siihen jalan ulkopuolelle, koska silloin se pysyy parhaiten ja silloin siinä on pieni riski, että se painaa jänteitä tai sitä säären etupintaa. Tässä on nyt hevonen, jolla on käärä kinnerleikkauksen, kinnerartroskopian jälkeen. Ja tämä käärä istuu nyt oikein hyvin. Sen ei ole tarkoitus kiristää mistään, sen pitää olla koko ajan puhdas. Jos käärä pysyy näin hyvin kuin se on tässä, niin käärettä voi pitää 4 päivää leikkauksen jälkeen. Jos siihen tulee paljon ulkoista likaa, hevonen kakkaa sen päälle tai se valuu, niin sitten mieluummin otetaan se kääre vähän aikaisemmin pois. Siellä kääreen alla on tikkejä, joiden päälle laitetaan betadiinesalvaa 2 kertaa päivässä mielellään. Niille tikeille ei sinänsä tarvitse tehdä mitään, seurataan, että sieltä ei eritä mitään kudos- tai nivelnestettä ulos suuria määriä ja että ne tikit pysyy siististi paikoillaan. Sitten sitä käärettä niin pitkään kuin se siinä on, niin on hyvä seurata. Eli siinä on tärkeää, että se kääre ei purista mistään kohtaa. Eli tuolta ylhäältä varsinkin tuolla jalan takaosassa on ne kriittiset kohdat. Toinen paikka on siinä kintereen pään kohdalla, että sinne pitää helposti mennä pari sormea ja se ei saa tosiaan hiertää mistään. Jos jalka alkaa turpoamaan kääreen päältä tai yläpuolelta, niin se on kanssa merkki siitä, että kääre on joko liian tiukalla tai sitten se on valunut siitä paikaltaan pois. Tässä on nyt yksi yleisimmistä kääremalleista etupolvi- ja jännekanavaleikkauksien yhteydessä. Tämä tehdään tämmöisellä itsensä liimautuvalla pintelillä, wetflexillä, joka on hirmu tärkeä, että sitä ei kiristä liikaa.
Että tätä ei missään nimessä venytetä niin kuin äärimmilleen, kun se laitetaan siihen jalkaan. Sama juttu tässä, että paine saataisiin mahdollisimman tasaisesti, niin ei harpota niin kuin liian pitkiä haukkauksia alas tai ylöspäin, vaan liikutaan hyvin maltillisesti ylhäältä alaspäin. Sen verran, että se pinteli aina muutaman sentin menee alaspäin joka kierroksen aikana. Tärkeintä tässä on tuo jalan takaosa, jossa sijaitsee hevosella papuluu, missä voi hyvin helposti tulla painaumia. Kun se pinteli on laitettu siihen tasaisesti ja hyvin, niin sen jälkeen kannattaa saksilla leikata aukko siihen papuluun kohdalle. Ja siinä on tärkeää, että se aukko on tarpeeksi iso. Sen pitää mielellään paljastaa se koko papuluu esille. Ja siinä kannattaa olla vähän varovainen, että ei tökkää saksilla sitä ihoa rikki sieltä pinteli alta. Iho on siinä kohtaa aika ohutta. Tämän tyyppinen kääre pysyy yleensä huonommin kuin muut, koska polvi on hyvin taipuva nivel ja hevonen taivuttaa sitä voimakkaasti, kun se käy nukkumaan ja nousee ylös. Eli tämmöinen kääre pitää usein vaihtaa päivittäin. Nämä myös harvoin pysyy sitä 4 päivää, mikä leikkauksen jälkeen suositellaan, että niitä pidettäisiin. Että tässäkin, jos se yhtään alkaa valumaan, niin mieluummin vaihdetaan se aikaisemmin kuin liian myöhään. Sitten kun se reikä on leikattu, niin kokeillaan sormella vielä varmistetaan, että se varmasti ei kiristä mistään reunalta. Että näistä saa tosi ikäviä haavoja sitten, jos niistä tulee hankauskohtia tuonne jalan takaosaan. Sitten näille hevosille kannattaa laittaa siihen säären kohdalle myös kääre. Ja se kääre estää turvotusta siellä säärellä, koska monesti muuten helposti käy niin, että se säärealue turpoo voimakkaasti näillä hevosilla, niin sen takia kannattaa laittaa ihan yksinkertainen kääre tai tallipinteli tai joku tuki siihen säären kohdalle. Ja tässä sama juttu kuin takajalassa, että hyvä kääriä myös se vastapuolen etujalka. Ja taas pintelissä solmu laitetaan ulkopuolelle niin, että se ei jää painamaan jänteitä tai säären etuosaa. Tässä on sitten toinen tapa tehdä jännekanavaleikkauksen jälkeen kääre. Eli siellä tikit jää nyt sen sideharsorullan alle, jonka jälkeen se sideharsorulla kiinnitetään napakasti niiden tikkien päälle taas tämmöisellä venyvällä itsensä liimautuvalla wetflexillä. Siinä on ihan sama periaate kuin muissakin kääreissä, eli se paine pitää saada siihen mahdollisimman tasaisesti ja koskaan tätä itseensä liimautuvaa käärettä ei vedetä äärimmilleen tiukalle, vaan se laitetaan siihen napakasti, mutta ei kiristetä liikaa. Ne sideharsorullan päät on hyvä laittaa piiloon niin, että sinne ei pääse menemään likaa sinne sideharson ja ihon väliin. Ja tässä on myös tärkeää kontrolloida se, että se kääre ei kiristä, ei alareunasta eikä yläreunasta, että sen pitää olla semmoinen, että sinne menee helposti 1–2 sormeen sinne kääreen ja hevosen väliin. Tämä kääre pitää myös ehdottomasti vaihtaa joka päivä, koska tämä valuu hyvin helposti alaspäin, jolloin se rupeaa painamaan. Leikatun hevosen jatkohoidosta. Monesti se hevonen joutuu lepoon ainakin muutamaksi päiväksi tai jopa viikoiksi. Ja sinä aikana on tärkeää kontrolloida sitä hevosta päivittäin. Tärkeintä on tietysti syöminen ja juominen. Monet hevoset voi lopettaa vähän sitä juomista, kun ne jää karsinahoitoon. Eli olisi hyvä antaa niille melassivettä tai jotain muuta, mitä ne mielellään juo, niin että se juominen säilyisi hyvänä. Ruokia niiltä on hyvä vähentää jonkun verran, niin silloin välttyy yleensä monilta ongelmilta. Toinen seurattava asia on se, että hevonen ei tule liian kipeäksi. Eli monesti kun on jalkaleikkauksista kyse, niin on tärkeää kontrolloida, että se hevonen ottaa painoa kaikille jaloille. Ei astu pelkästään kavion kärjellä, vaan
astuu ihan koko jalalla eikä mielellään onnut kauheasti ainakaan käynnissä. Ja siihen se onnistuu parhaiten niin, että se hevonen otetaan käytävälle. Eli joka päivä, vaikka se on karsinalevos, niin se hevonen on hyvä pyöräyttää käytävän kautta niin, että nähdään, että se varmasti seisoo kaikilla jaloilla. Sitten mitataan siltä hevoselta lämpö päivittäin. Ja siinäkin on hyvä olla tehnyt se muutama kerta ennenkin jopa sitä leikkausta niin, että tiedetään mikä on normaali hevosen tai sen yksilön lämpötila, mistä puhutaan. Eli kengityksestä tulee paljon kysymyksiä kanssa ja siinä se kengitys olisi hyvä ajoittaa niin, että sitä ei tarvitse tehdä silloin heti leikkauksen jälkeen. Monesti hevosilla on parin viikon karsinalepo leikkausajan jälkeen ja siinä aikana niillä on kääreitä, jotka voi helposti valua sitten alaspäin, jos niitä joutuu kengittelemään siinä keskellä sitä karsinalepoa. Toki on hevosia, jotka joudutaan kengittämään esimerkiksi sen takia, että ne kaivaa niin paljon karsinassa, että ne kaviot kuluu ja semmoisessa tapauksessa niin on parempi sitten laittaa ne etukengät vaikka sen karsinalevon aikana.